No niin, tässä on säkki Aisa yli teline eka kerran kasattu tähän nämä kaksi rinnakkain. Voi on ihan poikki, mutta oi vittu, nää säkin pitäis saada tähän vielä. Toivottavasti joku jaksaa koittaa ne. Tosta. 130 senttiä, 120 senttiä, 110 senttiä. 140 kiloa, 120 kiloa ja 80 kiloa säkit. Katsotaan nyt kestääkö tää teline.